Me ollaan otettu Parcerolla todella isoja askeleita eteenpäin, eikä toiminta näytä minkäänlaisia hidastumisen merkkejä. Meidän uusi toimisto täällä Turun keskustassa näytti aluksi vähän tyhjältä, joten päätettiin täyttää se huippuluokan taitajilla, jotka vahvistaa meidän ennestään vankkaa osaamista. Rekrytoitiin taas kerran parhaat. Ihmisiä, joita itsekin opin joka päivä lisää. Joonas, huippuluokan sisältöön erikoistunut strategi, joka ei jätä kiveäkään kääntämättä. Tommi löydettiin ihan huippuluokan digital planner, eli mainonnasuunnittelusta vastaava analyyttinen numeronikkari. Iida ja Pirre, meidän sisällöntuotannon rautaiset nyrkit, oikeita Parceron luovia neroja. Ja Minttu, penaalin terävin graafikko, kolminaisuus, jossa tehokkuus, tarkkuus ja luovuus inkarnoituvat. Jotta sosiaalisessa mediassa voidaan saavuttaa parhaita tuloksia, tarvitaan tosi monenlaista erilaista osaamista. Ja me haluamme tarjota meidän asiakkaille parasta. Tämän takia räätälöimmekin aina tiimin keissin vaatimusten mukaisesti. Yhdistelemällä edellä mainittuja erilaisia osaajia pääsemme aina parhaisiin tuloksiin. Me emme todellakaan lähetä seppää tekemään leipurin töitä. Mitä Parcero on siis viime aikoina oikein tehnyt? Sisällöntuotantotiimimme on taipunut monen eri muotoon ja olemme investoineet etenkin visuaalisen viestinnän kehittämiseen ja ottaneet käyttöön monia uusia kerronnan keinoja, etenkin meille vahvoilla alustoilla Facebookissa ja Instagramissa. Samoin meidän asiakkaat ovat pyytäneet entistä massiivisempia ja tarkemmin kohdennettuja maksetun mainonnan kampanjoita ja olemme vastanneet tähän pyyntöön. Jatkoimme yhteistä taivaltamme vanhojen tyytyväisten asiakkaidemme kanssa. Olemme tehneet monia uskomattomia projekteja ja lähtemättömiä vaikutuksia. Me halutaan olla koko ajan haastamassa itseämme ja parantamassa toimintaa, sillä luovat ideat, ne nyt vaan loistaa vähän kirkkaammin tässä koko ajan muuttuvassa sosiaalisen median maailmassa. Tänä keväänä olemme päässeet työskentelemään monien kaikkien suomalaisten tuntemien, pohjoismaisten ja jopa globaalien brändien kanssa, muun muassa sosiaalisen median lanseerausten parissa. Meidän tiimin ihan loistavaa yhteishenkeä nostatti, kun meidän alunperin sosiaalisen median tekemiä kopyja päätyi kadunvarsimainoksiin asti. Ja toinen mahtava keikka oli, kun tiimi oli kuvaamassa loistavan ravintoloitsija Pekka Terävän kanssa vähän mainoselokuvia. Mutta kuten sanoin, mitään hidastumisen merkkejä ei ole näkyvissä, joten lisätään siis itse vauhtia masinaan ja löylyä kiukaalle. Tulemme tämän vuoden aikana lanseeraamaan palveluita, joilla brändit voivat entistä paremmin rakentaa suhdetta kuluttajiin luomalla mielenkiintoisia kosketuspisteitä. Meiltä asiakas tulee saamaan aina uusimmat sisältömarkkinoinnin keinot ja tuoreimmat ideat. Vaihdettiin myös tuolla Helsingissä toimiston paikkaa ja ollaan nykyisin kehittyvässä Kalasatamassa tämän Suomen ainoan oikean pääkaupungin Turun lisäksi. Tulemme vielä kevään aikana kertomaan uusista palveluistamme, joiden avulla Parcero lyö taas isompaa vaihdetta silmään. Pysy siis kuulolla.